pysäytetään helposti. Shastlivi. Norrena katkaisee. Ja sitten on tulossa rangaistus ja siellä jälleen painitaan. Ja tämä ei todella tiedä hyvää Suomen joukkueelle. Nyt käy tunteet aika kuumana, kuinka täältä parvelta tilanne nähdään. No joo, kuuluu jääkiekkoon tunteet ja joukkueet on keskittyneet. Se tietysti, että ei me voida kyllä omaa peliä rikkoa ja varsinkin kun meidän alivoimapelaaminen on näin heikkoa, me tuhotaan itsemme nyt jäähyllä. Joo, alivoimapelaaminen on tosi sekaisin ja voi olla myöskin, että keskittyminen joko se on mennyt yli tai sitten se on jäänyt ali, mutta siellä tapahtuu niin paljon nyt. Piotr Shastlivi oli taklauksen kohteena. Jaha. Ja onko vielä tilanne se, että ruutu lähtee siitä ulos, jolloin se tietäisi tietysti viitosta. Kyllä, 5+20. Nyt on leijonamiehistö kyllä syvällä.